Jeesus, mä oon yksi. Pikku Kimmo sanoi mulle, että niinku mun pitäisi tehdä levy, mikä näyttäisi ihmisille niinku ne kaikki hyvät asiat, joiden ohi ne masentuneena kulkee. Et jotenkin olisi hieno tapa tehdä albumi silleen niin, että pystyisi näyttämään ihmisille sen kaiken, mikä niillä on koko ajan niiden edessä, mistä kaikesta ne voi nauttia sen sijaan, että ne kulkee apaattisena ja masentuneena ja surullisena ympäriinsä, tiedätkö, ja sitten vetää jotain nappeja. Pulleita ja masentuneet häkkieläimiä oikeesti, juoksupyörä ja sitten semmonen, mistä latkitaan oikeesti, tiedätkö, vettä, niinku hamsterit, sitten niillä on se nuolukivi ja sitten ne on niitä papanoita. Paitsi että ne on kaikki ihan vitun kalliita, niistä on otettu lainalla. Rakkaus ja kärsivällisyys, ystävyys, luottamus, vastaa silmiten väkivalta ja feidaus ja petturuus. Joskus vitu harvoin unelmat oikeesti toteutuu. Jengi panostaa, tiedätkö, tonne johonkin hälytysjärjestelmiin ja silti se oma puoliso listii sut. Aina rakkautta, antaa rakkautta, luottaa, panostaa toiseen ihan täysin. Vannoo olevansa sen ikuisesti. Tuli mitä tuli ja kävi miten kävi. Sitä kai se on vittuun massi. Hemmotellun pennun apatia. Turvallisuus on vaan vittu illuusio. Tässä iässä sen tietää, että mikä tahansa hetki voi särkyä vitu rujoltavaa. Me tullaan menettämään meidän rakkaita. Jotkut ihmissuhteet tulee katkeamaan. Meidän terveys tulee romahtamaan. Me tullaan kuolemaan. Ja sit sillä välin me voidaankin olla vitun syvästi tyytymättömiä kaikkeen. Tää vaan käydään jossain vitu tatska liukuhihnalla ja haetaan jotain helvetin symboleita siitä, kuinka helvetin kovin jannu täällä ollaan. Ja vittu, se maailma näyttää juuri siltä, että vitun kovin jannu täällä ollaan. Ja meillä ei ole enää perintöä. Meidän perintö on päättynyt. Meillä ei ole enää sukupolvi, koska se on tarhasta kouluun, koulusta duuniin, duunista vanhain kotiin, sieltä kuoppaa. Meidät on laitostettu koko saatanan sakki. Mä oon vittu tsiikannut V-logeen, missä jengi käy kaupassa ja laittaa ostokset jääkaappiin. Siis mun tytäryytsii niitä ihan hies, mut jos mä käyn kaupassa ja laitan ostokset jääkaappiin, niin se on ihan paskaa! Ai! Nyt saatan. Ei no kovaa! Nyt se! Älä nyt vittu! Mä en jaksais pestä mun fledaa ite. Enkä kiveksiä. Sit silleen out of the blue, et aika tarkalleen vuosi sitten tähän aikaan, niin mä en ajatellut juurikaan mitään muut kuin kuolemaa. Ja kaikkea semmoista paskaa ja saastaa, surua, ahdistusta, epätoivoa. No ei onneksi itse sääli, mut kaikkea muuta. Ja sitten, kun vaan sai sen kipinän niin kuin yrittää ihan oikeesti, niin nyt sitä ajattelee vaan sitten ehkä enemmän elämää tai ja rakkautta ja tulevaisuutta hyvässä mielessä. En mä tiedä, niinku näin aikoin tulee mietitty aina frendejä, vaikka jotka on päättänyt elämänsä oman käden kautta, niin voi kun pääsis sanoa, että olisi vittu yksi päivä vielä. Ihan yksi vitun päivä vielä. Että yksi vitun päivä vielä kerran sitä henkeä. Se kaikki muuttuisi paremmaksi. Ja vaikkei muuttuisikaan, niin ainakin olisi yrittänyt. Oikein sotilas se pakana. Niinku kelailee sitä kautta, että sitä laittaa ehkä itsensä marginaaliin niin kuin tahallaan. Että se on ehkä semmoinen rehti tapa olla yrittämättä.
omalla tavallaan, että sanoo, että jaa, että mä en mitään radiopaskaa tee, kun vaihtoehtonaan sanoo näin, että mä yritin tehdä radiopaskaa, mutta mä en ollut tarpeeksi taitava. Niin on helpompi luovuttaa jo ennen kuin se matsi on alkanut. Mutta eikö se ole taitolaji kuitenkin pystyy kertoa jotkut fiilikset niin, että kaikki hiffais, missä puhut sen sijaan, että täytyisi olla jotain salattua tietoa siitä, että miten tota musiikkia pitäisi lukea. Niin eikö se ole kauneutta jotenkin, kauneuden määritelmä, että kaikki tunnistaisi sen kauneuden tai arvokkuuden tai kaikki ne hyvät asiat. Et sen sijaan, että heittää itsensä jo valmiiksi altavastaajaksi, että toimii koko aika siitä perspektiivistä, niin koettaisikin saavuttaa ihmiset ihan sillä, että kuunnelkaa tämä, mitä mulla on sanottavaa. Ja sitten ottaisi vaan sen riskin, että ehkä ne ei pidä siitä, mutta siinä olisi ainakin löisi itsensä siihen niin kuin likoon. Jao! Meneekö se ihan liian pliisuks, jos haluu veks tän univormun riisuu? Kun ois vaan mies, eikä mielikuva, kapeli, pampula, hio, sankari, poskipuna. Ja luettelos vaan ne oikeet nimet, joiden avulla voi saavuttaa respektiin. Meidän promokuvat otetaan vaan pimeä, se on implikaatio, et elämä ois helvetti. Sit luodaan haippi, uskotaan se itse, julkisil paikkoon se treenattu ilme. Jos olinkin jalusta, nyt kiivenny alas, etkä enää löydä mua snagarilta humalas. Mä oon eri jävä kuin profiilikuvassa, joka naama tää vuorotelle kulahtaa. Mä oon eri jävä kuin profiilikuvassa, joka naama tää vuorotelle kulahtaa. Saapu laiva ja kahleiden jono, kysy jokaiselta oot sä renki vai pomo. Ne mereen heitti kaikki sairaat ja kuolleet, ja elo jääneet töihin pelloille. Saapu laiva ja kahleiden jono, kysy jokaiselta oot sä renki vai pomo. Omistajan nimi lukee vanginvaate parres, mieluummin vankilaa kuin taivas alle. Jos sä kuvot tamurodest onkin mä pita, sun sielus on vaan pitu iso nälkänen kita. Lääkemääräykset muistuttaa CV:tä, mä en oo vuosien savannut TV:tä. Rakkaus semi kielletty, älä edes yritä. Jos yritä, joudut pakenemaan kytiltä. Joudut nukkumaan vieraiden pedeis ja juoksemaan pakkoon kurkun pää veres, koska rakkaus ei tingi, ei kuuntele, komentoi. Luovutaneet on niitä harmaita olentoi. Ostoskeskus tyytymättömyyden manifesti. Vahdetaan uuteen, kun minsa latautumist kesti. Tai sit tapellaan yhdessä koko planeettaa vastaan, eikä oteta keltä mitään paskaa. Tai sit tapellaan yhdessä koko planeettaa vastaan, eikä oteta keltä mitään paskaa. Ja saapu laiva ja kahleiden jono, kysy jokaiselta, oot sä renki vai pomo. Ne mereen heitti kaikki sairaat ja kuolleet, ja elo jääneet töihin pelloille. Saapu laiva ja kahleiden jono, kysy jokaiselta, oot sä renki vai pomo. Omistajan nimi lukee vanginvaate parres, mieluummin vankilaa kuin taivas alle. Kale!